Täältä laulu, piupauppu. Älä tiedä tällä päivänä. Tuohon tielle. Se muu kietahto jalakkualaista. No joo, kiinni erestä, lähnikö kietah kalvoja. Ai. Almasin kolmonen kielä. Tusta. No tustokkal kalkehkillä kielä. Kalkihan tietty. Musta laittaa käärä toimatta parkee kiinni. Taju ollakin Voi tot oli miiteen ja tot oli. Tot oli takkar Indian chai. Oo. Pyöri. Riuko Juha Indian chai naras kuolasteen kursasta. Nyt jäyris vai viitat jäyri jopa liike. Taat liimanka kulttuurinas vuotta ja globalisaatio. Nuut, ei nuut. No, mun lakkaitun touta, kun et sä säppälät sen vaiko tierain. Joo, tasaamalla. Jaa. Ja mun kalversteltat ja mun kalatuot meillä laittaa niin kuin ne on tääkin. Tähän lankarsaan mikä jätteen. Missä on minun grollaliina? Niin se on tästä juuri. No joo. Mitä se haittaa? Ei se näy siellä. Tuolla keskellä missään niitä on niitä. No hyvä. No ethän sehän et ole kauan riisu pois sitten. Hakasin kiinni vielä. Ei. Mukavamman näköinen kuin Kaikki lapset ja lasten lapset ja... Kyllä mä hyvin vahvasti koen Inarin kodiksi. Mä en vois kuvitellakaan, että mä lähtisin täältä pois, veisin lapseni pois, veisin ne pois inarisaamen kielestä. Että kyllä tää on se paikka maailmassa, missä mä tunnen voivani ja haluavani olla. Ja missä jollain tavalla tuntuu, että voi olla eniten oma itsensä.